Moi! Nyt me ollaan vihdoinkin saatu tää sauna- ja kylppäriosasto siihen kuntoon, että me ollaan voitu kutsua meidän urakoitsija paikalle. Ammattilainen asialla. Kyllä se on vaan niin, että sit kun ammattilainen on asialla, niin aika vauhdilla tapahtuu muutoksia. Eli ihan parissa tunnissa saatiin reilu puolet seinästä kaakeloitua. Toi olikin jo tehty edellispäivän lopulla ja nyt on lisää massaa tulossa, niin päästään tekemään, että tääkin seinä loppuu. Sitten kun nämä kaksi isointa seinää on tehty, niin on enää tällainen lyhyt nysä ja sitten on tämä meidän saunaan päin oleva puolikas seinä ja sitten alkaakin olemaan kylppärin seinät kaakeloituja. Ei mitään muuta. Pysykääs tarkkana ja katsellaan, mitä me saadaan aikaan. Moikka!